aikana oli kansalaisten eläketurvan parantaminen. Ja siinä onkin hyvin paljon päästy eteenpäin. Kaiken taustalla on tietysti eläkeläisten ihmisarvon puolustaminen ja arvokkaan vanhuuden takaaminen kaikille kansalaisille. Ja hyvin keskeinen tehtävä on myöskin huolehtia siitä, että eläkeläisillä on mahdollisuus saada äänensä kuuluviin yhteiskunnallisessa päätöksenteossa ja myöskin kuntien päätöksenteossa, koska kunnat vastaavat pääosin vanhusten hoidosta ja vanhuksille suunnatuista palveluista. Monissa tutkimuksissa on todettu, että eläkeläisten suurin ongelma Suomessa on yksinäisyys. Ja yksinäisyydellä oikeastaan parasta lääkettä on osallistuminen muiden samassa elämäntilanteessa olevien kanssa yhteiseen toimintaan. Ja niinpä eläkeläisten järjestössä alusta alkaen hyvin monipuolinen harrastustoiminta on ollut keskeisellä sijalla ja se on ollut todella hyvä vastalääke yksinäisyyden ongelmalle. Niin että voi sanoa, että järjestön työ perustuu arvoihin, eläkeläisen ihmisarvon puolustamiseen, eläkeläisen sosiaalisen ja taloudellisen turvan parantamiseen, eläkeläisten demokraattisten oikeuksien puolustamiseen ja sananvallan puolustamiseen ja yksinäisyyden torjumiseen.